aloitin työt paikallislehdessä 17-vuotiaana. Lopetin ne 30-vuotiaana. Noiden vuosien aikana ehdin haastatella monta sotaveteraania, sotainvaliidia, lottaa, sotilaspoikaa ja kotirintamalla viime sotiin osallistunutta. Nyt suurin osa heistä, lähes kaikki, ovat siirtyneet tuon ilmaisiin. Olen onnellinen siitä, että ehdin keskustella heidän kanssaan. Olen onnellinen siitä, että ehdin saada heiltä perspektiiviä elämääni ja maailman katsomukseeni. Viime sodat kokeneet eivät syntyneet leima otsassaan. He eivät saaneet kastetta, jossa kerrottiin heidän tulevasta kohtalostaan. Siitä, että he tulisivat kokemaan toisen maailmansodan nuoren ihmisen näkökulmasta. Sota syttyi yllätyksenä heille, ja se syttyi yllätyksenä silloiselle valtion johdolle. Historialle sodan syttyminen ei ollut yllätys, mutta historia onkin aina yllätys, kun sitä jälkikäteen katselee. Ja historian kirjoitukseen liittyy aina jälkiviisaus, viisauden lajeista imelin. Uudelle paikkakunnalle sattuessani tapaan usein pistäytyä hautausmaalla. Sankarihaudat löytyvät hautausmailta helposti. Kun katselen sankarihautoja, mietin mielessäni joka kerta, Herra, älä anna meidän nuorempien sukupolvien kokea samaa. Uskon, että niin tekevät myös monet muut. Ennen muuta he, joilla on jokin kosketus heihin, jotka nukkuvat näiden laattojen alla. Tai heihin, jotka sodasta selvisivät. He olivat ja ovat sankareita. Sanan mukaisesti. Arvoisat kutsuvieraat, hyvät sotaveteraaniveljet ja sisaret, hyvät kuulijat. Sain tehtäväkseni pitää tähän kansallisen veteraanipäivän juhlaan kuuluvan sotaveteraanin puheenvuoron. Paljon mieluummin olisin kertonut lähes 80 vuotta kuluneesta ajasta. Ajasta, jonka olimme saaneet elää ja rauhassa rakentaa ja kehittää elämämme. Elimme onnellista aikaa. Mutta itäisessä naapurissamme, Neuvostoliitossa, alkoivat itäiset osavaltiot itsenäistyä ja myös Ukraina itsenäistyi. Venäjäksi itsensä nimittänyt emämaa alkoi riidellä rajoistaan, valtasi Krimin niemimaan ja piiritti asevoimillaan Ukrainan mukaan harjoituksen merkiksi. Alkoi neuvottelut, jotka eivät päässeet mihinkään tuloksiin. Venäjän vastapuolena oli Naton laajeneminen idän suuntaan. Maailma odotti jännittyneenä, mitä tapahtuu. Kesken kauneitten kevätpäivien 24. helmikuuta 2022 tuli järkyttävä uutinen. Venäjän itsevaltiaksi kohonnut presidentti Vladimir Putin käänsi kaikki antamansa lupaukset ja antoi käskyn asevoimilleen hyökätä Ukrainaan. Alkoi sota, jonka kaikki länsimaat tuomitsivat jyrkästi. Meille kaikille veteraanipolven ihmisille kaikki tuo on tuttua, mutta nyt nykypolven media, televisio ja sanomalehtien runsas kuvitus tuo sen esille, mitä kaikkea järkyttävyyttä Ukrainassa tapahtuu. Ukrainan miehet taistelevat urhoollisesti kotiensa puolesta, toivovat apua, mutta missä viipyy se todellinen apu? Sanotaan, että rapatassa roiskuu. Venäläisten sotiminen unohtaa kaiken, pommittavat tai tulittavat tykistöllään kaikkea eteen tulevaa. Ei siinä erotu siviilikohteet sotilaskohteesta. Järkyttävää katsottavaa, mitä hävitystä siinä syntyy. Viime aikoina on saatu neuvoteltua joitakin tulitaukoja siviilien saamiseksi pois sodanjaloista. Suuret joukot on saatu turvaa naapurimaihin, mutta tarvitsevat apua edelleen. Sattuu suoraan sydämeen, kun näkee pikkulasten nukkekainalossaan tukeutuvan äitiensä helmoihin ponnistellen pois sodanjaloista. On käyty kovasti keskustelua, pitäisikö Suomen ja Ruotsin liittyä NATOon. Jos liitymme,
menetämme puolueettomuutemme ja joudumme Venäjän vastustajien listalle. Mihin se johtaa ja arvailujen varaan. Toivottavasti järki voittaa eikä synny uusia rintamia. Toivotaan ja rukoillaan, että jostakin löytyisi järkeviä ja viisaita valtiomiehiä samaan neuvottelupöytään, jossa voisivat luopua joistakin vaatimuksistaan, saisivat aikaan sovinnon ja sodan loppumaan. Sodassa ei ole voittajia, kaikki häviävät. Jatkan vielä kertomustani. Tilanne Ukrainassa vaihtuu päivittäin. Nyt on tullut tietoja venäläisten joukkojen raskaista tappioista ja huoltovaikeuksista. Neuvotteluhalukkuus on lisääntynyt. Kaikesta edellä olleesta huolimatta toivotan teille hyvää kesää ja turvallisempaa tulevaisuutta. Lapsuus- ja nuoruusvuosinaan sotaorvot eivät juuri puhuneet sotaorpoudestaan, eivätkä myöhemminkään. Kertomusten mukaan moni sotaorpo kouluikäisenä jopa häpeisi orpouttaan. Kyllä sitä salaa lapsena odotti, että isä tulisi takaisin, vaikka tiesi, että isä ei tule. 2000-luvun alussa, kun sotaorvot olivat jo iäkkäitä, olivat lapsuuden muistot ja isättömyyden traumat tulleet yhä enemmän esille. Oli tullut tarve järjestäytyä, tavata kohtalotovereita ja keskustella koetusta niin kauan kuin se vielä on mahdollista. Ensimmäinen paikallisyhdistys perustettiin Lahteen vuonna 1999. Nykyään paikallisyhdistykset kattavat koko maan ja ovat liittyneet kaatuneiden omaisten liittoon. Pohjois-Savon sotaorvot ry perustettiin vuonna 2007. Jäsenmäärämme oli enimmillään lähes 400. Nyt kun keski-ikämme on jo noin 83 vuotta, on keskuudestamme poistunut tuon ilmaisiin melkein puolet. Jäljellä on enää 215 jäsentä. Yhdistysten toimintamuotona on alusta alkaen ollut sodassa kuolleiden vanhempien muiston vaaliminen. On ollut myös tarvetta jättää jälkipolville kirjallisesti muistoja omakohtaisista kokemuksista. Me kokosimme 49 jäsenemme tarinat, joista julkaisimme vuonna 2011 kirjan Me isänmaan isättömät. Talvikuukausina kokoonnumme kerran kuukaudessa kahvikupin ääreen vaihtamaan kuulumisia, muistelemaan ja kuuntelemaan luentoja yhdessä sovituista aiheista. Kesäkuukausina teemme retkiä lähelle ja vähän kauemmaksikin. Tutustumme kotimaahamme ja sen historiaan ja kulttuuritarjontaan. Nyt alkaa olla meidän aikamme pohtia perinnetyötä. Kun Kuopion veteraaniperinneyhdistys, rintamamiesveteraanit ja sotaveteraanit kutsui meidät mukaan perinnetoimintaan, otimme kutsun vastaan. Tien viitoittaa.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän Isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, hyvät kansallisen veteraanipäivän verkkolähetyksen katsojat. Virren 600 hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan. Toinen säkeistö kuuluu: jos ahdistuksen tie on edessämme, myös silloin Kristus meitä kuljettaa. Annamme Isän käsiin elämämme, Hän itse meille rauhan valmistaa. Tätä virttä 600 on veisattu viime aikoina tavallistakin useammin. Syy on selvä. Rauha on vakavasti järkkynyt Euroopassa. Miljoonat ukrainalaiset ovat joutuneet pakenemaan kodeistaan Venäjän hyökättyä maahan. Kaikki eivät ole päässeet pakoon. Siviiliuhrit lasketaan tuhansissa. Ukraina on ollut pitkälti samanlaisen oikeudettoman hyökkäyssodan ja väkivallan kohteena kuin Suomi oli 8 vuosikymmentä sitten. Samalla tavalla Ukrainan itsenäisyys ja olemassaolo on vakavasti uhattuna. Ja suurena uhkana on myös sodan laajeneminen muualle Eurooppaan. Sota on maassa kuin maassa suuri inhimillinen tragedia. Sitä se on erityisesti silloin, kun oikeudeton hyökkääjä pyrkii alistamaan toisen valtansa alle. On sanottu, että sota paljastaa ihmisissä kaikkein pahimmat ja toisaalta parhaimmat puolet. Parhaimpia puolia on aito isänmaan rakkaus. Halu puolustaa maata, omaa maata, omia läheisiä, omia vapauden ja rakkauden arvoja. Jopa oman henkensä uhalla. Hyvää ilmentää myös lukuisissa maissa, myös Suomessa virinnyt vahva auttamishalu tavara- ja rahakeräyksineen. Monet ovat avanneet oman kotinsa antaakseen suojan sotaa pakeneville ukrainalaisille perheille. Sodan ja edelleen vaikuttavan koronapandemian maailmassa saatamme kysyä, miksi Jumala on antanut kaiken tämän tapahtua? Missä Jumala oikein on silloin, kun häntä eniten tarvittaisiin? Tuo kysymys on hyvin ymmärrettävä. Jos Jumala on kaikkivaltias ja hyvää, miksi on sitten sodan kauhuja, miksi kärsimystä ja sairautta? Mitään tyhjentävää vastausta tähän ei voi antaa. Mutta on sanottava, että Jumalan kuvaksi luotuna ihmisellä on yksilönä ja yhteisöinä suuri vastuu hyvän edistämisessä ja kamppailussa pahaa vastaan. Jumala on antanut meille ymmärryksen oikeasta ja väärästä, omaan tunnon. Jumala on antanut meille myös mahdollisuuden valita. Synnin vaikutusvaltaa emme voi itsestämme poistaa, mutta voimme rukoilla Jumalalta voimaa vastustaa synnin työtä meissä. Väärän ja pahan valtaa emme voi mitätöidä tästä maailmasta. Siihen me tarvitsemme kärsivää ja ylösnoussutta Kristusta. Hänessä ei ole lankeemuksen merkkiä. Hän on se, joka antaa tälle maailmalle ja meille tulevaisuuden ja toivon ahdistusten ja epävarmuuksien keskelle. Ystävät Kristuksessa, Suomi ja suomalaiset ovat kokeneet, mitä on olla sodan kurimuksessa. Aikanaan Suomi selvisi yhtenäisyydellä, uskolla itseään suurempaan ja toivolla vaikeuksien voittamiseen.
Suomalaiset miehet ja naiset jaksoivat uskoa ja luottaa, vaikka varmuutta ei ollut. Lukemattomien elämä jäi elämättä, jotta toiset saivat elää. Näitä uhrauksia me tänään muistamme ja niistä sydämessämme kiitämme. Ystävät Kristuksessa. Virsi 600 päättyy seuraavasti. Hyvyyden voiman uskollinen suoja piirittää meitä, kuinka käyneekin. Illasta aamuun kanssamme on luoja. Häneltä saamme huomispäivänkin. Tämän hyvyyden voiman suoja olkoon myös meidän kaikkien, meidän isänmaamme suoja tässä muuttuvassa maailmassa. Siunatkoon teitä kaikkia, kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Kiitetty on Jumalamme alati nyt aina ja iankaikkisesti. Kristus nousi kuolleista, kuolemallaan kuoleman voitti ja haudoissa oleville elämän antoi. Kristus nousi kuolleista, kuolemallaan kuoleman voitti ja haudoissa oleville elämän antoi. Kristus nousi kuolleista, kuolemallaan kuoleman voitti ja haudoissa oleville elämän antoi. Rukoilkaamme Herraa. Herra, meidän Jumalamme, suuri ja armollinen, hartain sydämin nöyrästi rukoilemme sinua. Suojele armossasi kaikilta vaaroilta valtakuntaamme ja sen itsenäisyyttä. Siunaa ja varjele maamme päämiestä, kaikkia päättäjiä, puolustusvoimia ja koko esivaltaa. Anna kaikille vastuunkantajille viisautta ja ymmärrystä. Vahvista ja tue heitä voimallasi tekemään työtä isänmaamme henkiseksi ja aineelliseksi edistämiseksi. Anna pyhän henkesi kasvattaa heidän sydämeensä oikeutta, rauhaa ja hyvyyttä, että me kaikki voisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää. Aamen. Kaikki valtias ja armollinen Jumala, Jeesus Kristus, joka olit itse pakolaisena Egyptissä ilman mitään paikkaa, mihin päänsä kallistaisi. Ole armelias niille, jotka tänä päivänä kodittomina ja nälkäisinä pakenevat vainoa, kuolemaa ja epäinhimillisiä oloja. Siunaa heitä, jotka tekevät työtä pakolaisten olojen helpottamiseksi. Käännä sydämemme kärsivien lähimmäistemme puoleen. Ohjaa meidät sinun teille tiellesi kohti valtakuntaasi, jossa saamme iloita oikeudenmukaisuudesta ja rauhasta. Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme nimessä, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, sinä ylenpalttisen armon ja laupeuden Jumala, sinun armosi on määrätön ja ihmisrakkautesi syvä kuin pohjaton meri. Sinun suuruutesi eteemme lankeamme ja ansiottomina palvelijoina nyt pelvossa ja vavistuksessa nöyrästi kannamme sinun laupeutesi eteen kiitoksemme hyvyyksistäsi, joita olet palvelijoillesi osoittanut, siitä valtiollisesta vapaudesta, jonka olet Suomen kansalle lahjoittanut. Sinulle valtiaalle, Herralle ja hyväntekijälle me kunniaa ja kiitosta julistamme. Sinulle ylistystä veisaamme ja langeten me sinun ääretöntä ja sanoin kuvaamatonta laupeuttasi. Samoin kuin olet tahtonut vastaanottaa palvelijaisi rukoukset ja ne armollisesti täyttää, suo vastakin niiden, jotka sinuun uskovat kasvaa vilpittömässä rakkaudessa sinua ja lähimmäisiänsä kohtaan ja edistyä kaikissa hyveissä ja vastaanottaa sinun armolahjojasi. Varjele pyhää seurakuntaasi, koko maatamme ja tätä kaupunkia. Kaikesta pahuudesta anna niille rauha ja levollinen elämä. Suo meidän arvokkaasti sinua kiittäen käyttää maamme kaikinpuoliseksi kehittymiseksi ja pääasiallisesti sinun valtakuntasi rakentamiseksi
sitä kansallista vapautta, jonka sinä olet armostasi meille lahjoittanut. Ja suo aina edes kantaa kiitosta sinulle ynnä iankaikkiselle isällesi ja kaikkein pyhimmälle, hyvälle ja yksi olennolliselle hengellesi, yhdessä olennossa ylistettävälle Jumalalle, suo sanoin lausua sinulle kiitosta, suo veisuilla ylistää sinua, kunnia olkoon sinulle Jumala, meidän hyväntekijämme iankaikkisesti, aamen. Rukoilemme yhdessä Herran rukouksen käyttäen ekumeenistä sanamuotoa. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kunnia olkoon sinulle, Kristus meidän Jumalamme, meidän toivomme kunnia sinulle. Kuolleista ylös noussut Kristus totinen Jumalamme, puhtaimman äitinsä, Jumalan kantajain pyhittäjä isäimme, ja kaikkien pyhiensä esirukouksien tähden armahtakoon meitä ja pelastakoon hyvyydessään ja ihmisrakkaudessaan. Hi.
Himmetä eivät muistot koskaan saa, niin kirjoitti Kalervo Hämäläinen, veteraanin iltahuudon sanoittaja. Itse toivon sydämestäni, että muistot eivät himmene ja uskon, ettei niin käykään. Ei niin kauan kuin me nuoremmat niitä vaalimme. Jossain vaiheessa ne kuitenkin muuttuvat entistä enemmän kirjoista luetuiksi, elokuvista katsotuiksi ja suusta suuhun kulkeneeksi historiaksi. Toivottavasti uusia muistoja ei enää synny. Tiedän, että sitä toivovat myös he, joiden muistoja me nuoremmat nyt vaalimme. Suurimmat tapaamani rauhan puolesta puhujat ovat olleet heitä, jotka ovat kokeneet viime sodat. Suurimmat tapaamani sodan puolesta puhujat taas heitä, jotka ovat muodostaneet viime sotien taistelijoista patsaita, taruja ja unohtaneet sen, että viime sodat eivät olleet fiktiota. Ne olivat totta, ja patsaat, ne eivät ole ihmisiä. Patsaat ovat patsaita. Totuus taas, mitä se on? Se on totuus. Kuunnelkaa heitä, jotka ovat sen totuuden eläneet. Heitä ei ole enää montaa, mutta heitä on. Hoivatkaa ja kuunnelkaa. Kohta poissa on veljet. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, lotat ja hyvät kuulijat. Kansallisen veteraanipäivän merkitys on meille suomalaisille selvä. Suomalaisten velka sotiemme veteraaneille on valtaisa. Monet lähtivät sotaan nuorina miehinä ja uhrasivat nuoruusvuotensa isänmaan puolesta juoksuhaudoissa puolustaessaan itsenäisyyttämme. Monet haavoittuivat ja invalisoituivat ja menettivät terveytensä. Monet palasivat kotiin ikuiseen lepoon siunnottavaksi. Ei pidä unohtaa rintamalla Lottasfärd-järjestön riveissä korvaamattoman arvokasta työtä tehneiden naisten panostusta ja uhrausta. He toimivat sotavoimien tukena niin huollon, ensiavun ja esimerkiksi ilmavalvonnan vastuullisissa ja usein myös vaarallisissa tehtävissä. Suomessa olemme saaneet elää pitkän rauhan aikaa. Varhaisena torstai-aamuna helmikuussa kaikki kuitenkin muuttui. Suomi ja koko Eurooppa heräsivät uuteen todellisuuteen, sodan todellisuuteen. Venäjän käynnistämät käsittämätön hyökkäys sota suvereenia eurooppalaista valtiota kohtaan on järkyttänyt koko maailmaa. Sota on aiheuttanut hajannusta ja sekannusta, mutta samalla se on vahvistanut rauhaa rakastavien demokraattisten valtojen yhteistoimintaa ja ponnisteluja rauhan ja vapauden eteen. Aikoinaan Suomi taisteli olemassaolostaan. Nyt Ukraina taistelee olemassaolonsa puolesta samaa hyökkääjää vastaan. Meidän on tuettava Ukrainan kansan rohkeaa taistelua vapaudestaan yhdessä muiden eurooppalaisten valtioiden kanssa. Arvoisat kuulijat, Suomen kansallisen turvallisuuden yksi tukipilari on kansalaistemme vahva sivistys. Sivistys merkitsee taitoa tehdä ratkaisuja eettisen pohdinnan, toisen asemaan asettumisen ja tietoon perustuvan harkinnan pohjalta. Nykyään maailmassa tietoa on saatavilla paljon erilaisissa muodoissa. Pystyäksemme tekemään hyviä ratkaisuja, on meidän pystyttävä ymmärtämään tosiasiat. Suomalainen sivistysvaltio antaa nuorille hyvät valmiudet ymmärtää sekä omaksua tietoa ja tehdä tosiasioihin perustuvia ratkaisuja. Kansallisen sivistyksen ylläpitäminen ja kehittäminen edellyttää jatkuvaa työtä. Erityisesti nyt muuttuneessa maailmassa informaatiovaikuttamisen analysointi on tärkeää. Suomalainen sivistysvaltio luo pohjaa hyvälle, sillä sivistyksen varaan on maamme menestynyt
menestys rakennettu ja niin se tulee rakentumaan tulevaisuudessakin. Euroopan muuttunut turvallisuustilanne edellyttää varautumista. Kun muuttuneessa tilanteessa teemme maamme tulevaisuutta ja turvallisuutta koskevia päätöksiä. Samalla kun rakennamme tulevaisuuden turvallisuutta Suomeen, rakennamme myös turvallisuutta ja vakautta rajojemme ulkopuolelle. Olemme aina osanneet ottaa ympärillämme olevat huomioon, ja turvallisuuden rakentaminen on aina ollut muutakin kuin oman elämän tuijottelua. Tulevaisuuden turvallisuutta rakennamme päättäväisesti osana Euroopan unionia ja kansainvälistä yhteisöä. Arvoisat kuulijat, Suomen demokratian vahvuuksia ovat vapaat, läpinäkyvät vaalit, korkea sivistyksen taso sekä riippumaton tiedonvälitys. Demokratia ei voi toimia ilman vapaata ja riippumatonta tiedonvälitystä. Itärajan toisella puolella on maailma, jossa kansaa pidetään pimennossa. Venäjän kansa ei ole tietoinen Ukrainan sodan todellisista tapahtumista. Venäjällä ei ole riippumatonta tiedonvälitystä. Vastuullamme on yhdessä Euroopan ja muiden länsimaiden kanssa välittää Venäjän kansalle totuudenmukaista tietoa Ukrainan sodasta, jotta pysyvän rauhan saavuttaminen Euroopassa olisi mahdollista. Kaikilla tulee olla oikeus riippumattomaan tietoon. Meistä jokaisella on velvollisuus toimia oikein ja vastuullisesti yhteisen paremman tulevaisuuden eteen. Sotimme veteraanit ovat pitäneet huolta isänmaastamme. Saamme elää itsenäisessä, vakaassa ja demokraattisessa Suomessa. Pidetään huolta Suomesta, sen olemme sotiemme veteraaneille velkaa. Hyvää kansallista veteraanipäivää. Kunnioitut veteraanit, lotat ja sotaorvot. On kunnia saada tuoda tähän juhlapäivään puolustusvoimien tervehdys näin videon välityksellä tänä epävakauden aikana, jolloin sota on lähempänä rajojamme sitten teidän kallisarvoisten ponnistelujenne. Veteraanipäivän teema, maamme verso uutta, on jokseikin sopiva aikaan, mitä elämme parhaimmillaan. Vaikkakin teema on valittu varmasti ihan toista lähtökohdista ja tavoitteista kuin mitä Ukrainassa juuri parhaillaan tapahtuu, niin veteraanien perinnön siirtyminen nuoremmille sukupolville ja ajatuksen ymmärtämiseksi juuri tällä hetkellä on erittäin keskeistä. Uskon kansalaisten kunnioituksen veteraanisukupolven tekemää työtä ja uhrauksia kohtaan edelleen vain kasvavan, kun näemme ukrainalaisten taistelevan yhdessä oman isämaansa puolesta. Sosiaalisen median kannanotoissa on näkynyt viime aikoina useaan kertaan vertaus meneillään olevasta sodasta suomalaisen itsenäisyystaisteluun talvi- ja jatkosodan aikana. Vaikka kukaan meistä ei olisi halunnut enää kokea sodan aikaa Euroopassa, niin meidän panostukset ylläpitää ja varmistaa Suomen itsenäisyys ovat olleet oikeita. Meillä on varmasti useita parannettavia asioita yhteiskunnassa, mihin valtakunnan resursseja pitää kohdentaa, mutta vapaus, turvallisuus ja itsemääräämisoikeus ovat kuitenkin ne keskeisimmät, joilla onnellisuus täällä rakkaassa kotimassa varmistetaan. Suomi valittiin jo 5. kertaa peräkkäin maailman onnellisimmaksi maaksi YK:n toimesta. Vapaus, eliniänodote, elämänlaatu ja yhteiskunnan toimivuus ovat eräitä mittareita maan onnellisuuden kokonaisuudessa. Ainakin henkilökohtaisesti olen huomannut, että viime viikkojen aikana on ihmisten auttamisen halu ja hyvän tahtoisuus lisääntynyt kansalaistemme keskuudessa. Veteraanien perintö, kaveria ei jätetä, on kyllä keskeisesti esillä laajemminkin koko länsimaisessa yhteisössä. Meidän nuorempien sukupolvien tulee edelleen rakentaa ja kehittää yhteistyössä tätä vapaata ja yhdenvertaista Suomea. Se kaikki, mitä olemme aikaansaaneet näinä rauhanaikaisina itsenäisyyden vuosina, on kyllä jo menestystarina tänäkin päivänä. Kuitenkin tulevina aikoina joudumme varmasti kohdentamaan resursseja kokonaismaanpuolustuksen suorituskyvyn parantamiseksi. Turvallisuuteen liittyvien suorituskykyjen lisäksi meidän tulee varmistaa Suomen huoltovarmuutta useilla eri sektoreilla. Myös kaverisuhteita rajojemme ulkopuolelle on syytä vaalia huolella. Veteraanit. Suomen uskottavan puolustuksen yhtenä keskeisimpänä tukipilarina on maanpuolustustahto. Maanpuolustustahto osoittaa, että tämä yhteiskunta koetaan puolustamisen arvoiseksi. Vapaus, oikeudenmukaisuus ja peräänantamaton kansanluonne antavat uskoa tulevaisuuteen. Yhdessä me tulemme jatkossakin menestymään. Ukrainalaiset ovat todellakin osoittaneet maanpuolustustahdon merkityksen kansakunnan itsenäisyyden tärkeimpänä tukipilarina.
On meidän nuorempien sukupolvien tehtävänä varmistaa, että Suomen puolustusvalmius ja suorituskyky ovat sillä tasolla, että tänne ei kannata väkisin lähteä tulemaan, kuten presidenttimme on todennut. Iso kiitos teille vapaasta ja itsenäisestä isänmaasta. Me nuoremmat vaalimme teidän kallisarvoista perintöänne. Toivotan teille voimia ja terveyttä sekä erittäin hyvää kansallista veteraanipäivää. Maamme verso on uutta. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, lotat, hyvät kuulijat. Kansallinen veteraanipäivä on arvokas perinne. Se antaa meille mahdollisuuden muistaa ja arvostaa veteraanisukupolven uhrausta, jonka ansiosta saamme elää itsenäisessä Suomessa. Koen ylpeyttä kotimaastani ja kiitollisuutta veteraaneille, joiden ansiosta uudet sukupolvet saavat nauttia raskaan työn hedelmistä tänäkin päivänä. Suomi tunnetaan maailmalla vakaana ja turvallisena maana, jopa maailman onnellisimpana kansana. Varusmiehen näkökulmasta maanpuolustus ja kansallisen turvallisuuden takaaminen on aina ollut tärkeää. Maailman tämänhetkisen turvallisuustilanteen johdosta nämä tuntemukset ovat konkretisoituneet entistä enemmän. Kaikki harjoitukset sekä oma roolini varusmiesjohtajana ovat saaneet lähiaikana voimakkaampaa painoarvoa. On entistäkin selkeämpää, että puolustusvoimissa tekemämme työ on merkityksellistä. Te, hyvät veteraanit, tiedätte sen paremmin kuin kukaan muu. Haluan vakuuttaa teille, että maanpuolustus on hyvissä käsissä ja omalta osaltani luvata tehdä parhaani, jotta varusmiehet kykenevät tarvittaessa puolustamaan maamme itsenäisyyttä, kuten tekin aikanaan maatamme puolustitte. Arvoisat sotiemme veteraanit ja lotat, haluan Karjalan lennoston, Suomen ilmavoimien ja Suomen puolustusvoimien puolesta kiittää teitä. Teidän ansiostanne asumme vakaassa, turvallisessa, itsenäisessä kotimaassa. Kiitos. Toivotan teille, kunnioitetut sotiemme veteraanit ja lotat, hyvää vointia ja oikein hyvää kansallista veteraanipäivää. Thank you.
Kiitos, että taistelitte meille vapaamaan. Saamme opiskella hyvän koulutuksen ja sillä varmistaa tulevaisuutemme. Teidän ansioista saamme nauttia Suomen puhtaasta luonnosta ja vesistöistä. Saamme kasvaa ja kehittyä vapaassa ja turvallisessa Suomessa. Kiitos myös Lotille, jotka pitivät huolen myös kotirintamasta. Kiitos, että hoiditte sotarintaman ruoansaannin. Ihmiset ovat tulleet hakemaan suojaa pienestä kiovallaisesta pommisuojasta. Taustalta kuuluu lasten itkua, vaimea puheen sorinaa, joka on pelon vaimeaksi peittelemään. Ihmiset yrittävät löytää järjestystä sekasoron keskeltä, edes pientä palaa rauhaa ja turvaa, josta tarrata kiinni, jossa voisi levähtää edes lyhyen hetken. Pieni Amelia-tyttö kiipeää tuolille. Katselee näkymää ympärillään. Amelian äiti rohkaisee tytärtään. Hetken kuluttua tyttö alkaa laulaa Disney-satuelokuvan tunnussävelmää Let It Go. Laulu tavoittaa nopeasti pommisuojan ihmiset. He pysähtyvät, kääntyvät hämmentyneenä katsomaan, jotkut hämmästyneinäkin. Mistä tuo laulu oikein tulee? Lasten itkukin vaimenee, aivan kuin koko maailma yhtäkkiä pysähtyisi. Se maailma oli ollut hetkeä aiemmin täynnä pelkoa, ilma sakeana polttavan kuumaa terästä ja kuolema väijyi tukahduttavana kaikkialla. On kuin pieni enkeli olisi laskeutunut keskelle kaikkea ja pysäyttänyt hulluuden, jonka keskelle he olivat täysin syyttömänä joutuneet. Amelia jatkoi urheasti laulunsa loppuun saakka. Pommisuoja ratkesi raikuviin vuolaisiin aplodeihin. Amelian olemukseen levisi vilpitön, aseista riisuva ilo, joka tuntui pyhältä. Hänen kauttaan purkaantui jotain poikkeuksellisen kaunista ja puhuttelevaa. Se oli täydellinen vastakohta sille silmittömälle, tuhovimmalle ja pahantahtoisuudelle, joka raivosi samanaikaisesti heidän yläpuolellaan maan pinnalla, heidän kodeissaan, leikkipuistoissaan. Hetken aikaa vaikutti siltä, että tuo pieni tyttö kykeni leikiten vastustamaan kokonaisia armeijoita, tuhoa kylväviä ristelyohjuksia, panssarikolonnoita, kokonaista kansakuntaa ja sen julmaa johtajaa. Ja sen kaiken hän teki puhtaalla, alkuvoimaisella hyvyydellä, joka pulppua suoraan ihmisyyden ytimestä. Arvoisat sotiemme veteraanit ja hyvät lotat, Amelian tarina kuulostaa amerikkalaiselta elokuvalta, takuvarmalta Oscar-tapaukselta, mutta se ei ole mielikuvitusta. Se ei ole tarua. Se on täyttä totta ja se tapahtuu nyt. Sota on tullut jälleen kerran lähellemme. Hangosta Nuorgamiin on pitempi matka kuin Hangosta Ukrainaan. Tuntuu uskomattomalta, että 2020-luvulla Euroopassa voi tapahtua vielä jotain tällaista. Historian toistamista viimeistä pilkkua ja virhettä myöten. Sodan mielettömyyksiä. Aivan liian monta yhtymäkohtaa on vedettävissä Ukrainan tapahtumista Suomen tapahtumiin, jossa te, arvon veteraanit, jouduitte laittamaan kaikkenne likoon kansakunnan ja sen tulevaisuuden puolesta. Ja tämä kaikki tapahtuu vieläpä saman tutun vihollisen edessä. Venäjän oikeudeton hyökkäys Ukrainaa kohtaan on irvokas osoitus siitä, että historiasta opimme vain sen, ettemme opi historiasta mitään. Sen takia on äärimmäisen tärkeää, että pidämme huolta omasta puolustuskyvystämme, pidämme huolta omasta turvallisuudestamme ja koskemattomuudestamme. Pidämme huolta itsenäisyydestämme, sillä sen me olemme teille velkaa ja sen te olette, hyvät veteraanit ja lotat, raskailla uhrauksilla meille lunastaneet. Minkälaisen sinisilmäisyyteen tai hyväuskoisuuteen näiden asioiden kanssa ei ole pienintäkään varaa. Virheet tässä kohtaa voivat olla äärimmäisen kalliita, sukupolvien yli ulottuja. Venäjä on tiensä valinnut, eikä se sieltä tule poistumaan. Se on tehnyt sen itse mahdottomaksi. Kansanyhteisöt joutuvat kääntämään selkänsä valtiolle, joka raakalaismaisesti teurastaa veljeskansaa ja siinä samalla myös omia nuorukaisiaan. Ja yhtä aikaa polkee ukrainalaiseen suohon kaikki mahdolliset kansainväliset sopimukset, mitä olla saattaa.
inhimillisyydelle eikä armolle jätetä minkäänlaisia mahdollisuuksia. Kaikki ovat vihollisia pienistä lapsista ikääntyneisiin vanhuksiin saakka, ja kaikki joutuvat kokemaan saman armottoman kohtalon. Täysin anteeksi antamatonta toimintaa. Tämän takia voidaan pitää täysin selvänä, että Venäjä tulee jossakin vaiheessa Suomen haastamaan. Asia on käynyt hyvin selväksi useissa keskusteluissa eri asiantuntijoiden kanssa. Meidän on käytettävä tämä aika ja tilanne mahdollisimman hyvin hyödyksi. Tämä hetki, jonka Ukrainan urhea kansa meille antaa taistelemalla sitkeästi itseään vähäkään säästämättä ylivoimasta vihollista vastaan. Meidän on tehtävä kaikkemme, jotta Suomen haastaminen olisi mahdotonta. Puolustusta on vahvistettava entisestään, välineistöä ja materiaalia on päivitettävä ja hankittava lisää. Koulutusta ja harjoituksia on järjestettävä niin paljon kuin mahdollista. Mutta meidän on myös liityttävä osaksi sotilasliittoumaa, sillä vain se antaa meille riittävän suuren ja uskottavan suojan vihamielistä, sotimiseen ja valloittamiseen tottunutta petollista vihollista vastaan, joka ei kunnioita sopimuksia, ei lupauksia, ei inhimillisyyttä eikä elämää. Ukrainan sota tulee meidän kaikkien luokse. Jokainen lapsi pääsee seuraamaan sodan tapahtumia sosiaalisen median kautta. Tämä on hyvin poikkeuksellista ja ennenkokematonta, ja se on omiaan luomaan valtavaa turvattomuuden tunnetta. Tätä ei lievitä alkukaan tieto siitä, että me saatamme olla seuraavana kohteena. Turvallisuuden tunne on lapsen kehityksessä yksi ratkaisevimmista tekijöistä, jotka määrittelevät ihmisen kehitystä tasapainoiseksi toimivaksi yksilöksi. Juuri nyt meidän on kiinnitettävä erityistä huolta lapsemme hyvinvointiin ja siihen, että kaikista huolimatta meillä on Suomessa edelleenkin turvallista olla ja että meillä on tulevaisuus. Nämä asiat ovat tällä hetkellä Ukrainassa erittäin vahvasti uhattuina. Me teemme kaikkemme, ettei meille käy samalla tavalla. Samalla meidän on kuitenkin myös huolehdittava erityisesti siitä, että se sama vastuuntunto, maanpuolustustahto ja rohkeus, jolla tämä maa on pelastettu ja itsenäisyys lunastettu, se veteraanien kunniakas perintö, siirtyy myös seuraaville sukupolville. Erityisen tarkkana pitää olla siinä, siirrämmekö seuraaville sukupolville pelkoa vai rohkeutta. Arvoisat veteraanit ja lotat, hyvät kuulijat, toisinaan on noustava pahaa vastaan voimalla, mutta tulevaisuutta rakennetaan hyvällä, ei aseilla. Meidän on otettava mallia pienestä Amelia-tytöstä. Nuoresta iästä huolimattaan hänellä oli rohkeutta ja viisautta nousta kaaoksen keskeltä ja omalla panoksellaan tuoda kanssa ihmisilleen uskoa ja toivoa hädän hetkellä. Juuri silloin, kun sitä tuntui vähiten olevan. Se oli hänen tapansa auttaa. Sitä voisi pitää viattomuuden ihmeenä. Sellainen toiminta kumpuaa hyvyydestä. Se kumpuaa ihmisyydestä ja inhimillisyydestä, joka meissä kaikissa on sisäsyntyistä ja luonnollista. Meidän on sitä pystyttävä vaalimaan ja varjelemaan, sillä juuri se on se, mikä meidät lopulta pelastaa, mikä meidät auttaa selviytymään, ja juuri sillä rakennetaan parempaa huomista. Jokaisen meidän sisällä asuu pieni Amelia. Pidetään hänestä hyvää huolta. Kiitos.
Erityisen hyvin mieleeni on jäänyt keskustelu erään omalla kotikylälläni asuneen sotaveteraanin kanssa. Hän oli palvellut lääkintämiehenä. Jo hänen sotamuistonsa olivat pysäyttäviä, mutta erityisen hyvin mieleeni jäi hänen ajatuksensa sotia seuranneesta rauhanajasta. Hän kertoi, ettei liittynyt yhteenkään veteraanijärjestöön. Syy ei ollut poliittinen. Syy oli se, jotta porukallahan myö rintamallakin oltiin. En minä ala eri leirissä toisten kanssa olemaan rauhankaan aikana. Niissä sanoissa on suuri viisaus. Viime sotien aikana suomalaiset, ainakin suurin osa heistä, taistelivat yhden asian puolesta, isänmaan. Siihen leiriin meidän kaikkien on hyvä kuulua myös näinä päivinä. Sillä leirillä on lippu, jossa on sininen risti. Ei ole lainkaan pateettista sanoa, että sen alaiseen leiriin on hyvä kuulua. Ja sitä leiriä meidän on puolustettava niin rauhan hetkinä kuin vaikeinakin aikoina. Muistetaan se. Eikö niin?